mä voisin no, melkein väittää, että Jenni sanoisi Tonista, että se on semmoinen no life loseri. Stupid Cupid, you're a real mean guy. I'd like to clip your wings so you can fly. Onko tällä niinku omat pankkitilit ja ei ole. Kun mä olen vaan semmonen ihan tavallinen semmonen keski-ikäinen ruma vanha akka. Mä katson hallitse katon nettipankkitunnuksia. Haluaisin niinku elämää sen niinku joku ihmisen, että joka niinku pystyy niinku ymmärtämään kaikki puoleni. Mutta siitähän voisi vaikka joku kotieläimen tehdä. Tämä on vähän kuin kertoa se pehmolusta pehmolle luulla. On. Nyt sieltä tulee varmaan poliisi. Tätä mitä sä pemmistä on kuin mulla on? Ketä kiinnostaa? Että jonkinnäköinen kastraatio nyt on pakko suorittaa, joko kemiallinen tai sitten onko fyysinen. Sanotaan nyt vaikka sille rumasti, että mä nyt on kuitenkin vähän tämmöinen sekasikio, että siinä kuitenkin ajattelee sitä, että mitäköhän ihmiset ajattelee.